Oi. Hei, äijä. Joku äijä lepäämään. Se on niistä poikki. Mulla täysillä. Taas se fucking slow-mo. Hei, äijä, mä otan sut kiinni. Sit lähdetään! Äijä, ysh! Mika tuli? Mitä? Mika tuli? Mika tääskin tuli? Hei, päästä nyt se äijä irti. Ei oo totta! Ei, onks sun raketti selässä? Joo! Nyt sattuu! Oh. Welcome to the city of ghosts! Hei, kato! Hotelli! No just joo. Menet sä hissillä? Joo! Oh, voi hississä! Oh shit! Miten sä pääsit tonne hissikuiluun? No! Mitä tuolla? Huvipuisto! Mä haluun sinne! Päästä mut huvipuistoon! Huvipuistoon! Jee! Mitä ihmettä? Hei kato! Vegaaninen härkä! Miks mä kokeilen vegaanista härkää? Mene! Mekaaninen susi. Terve. Terve fucking Harry. Mä tätä random. Oh no. Mä haluun tohon laittaa, se on niin iso, mä haluun tonne. Hei, toinen vuohi. Mä en käynyt vuohi poistaa mun aitaus. Hei, kato pomppulinna. Joo. Tää on niin vammainen toi ääni. Moi. Ai, Oh, hell. I'm a fucking ghost. Nyt 3, 2, 1. Mikä noi? Tuolla on kultainen vuori. No niin, nyt lähtee vuoristorata, hei. No niin. Oh, hell no! Oh shit! Vaunu me otetaankaan. Ja sit lähettiin. Kato vaan random. No, tämä tulee olemaan niin paska. Oh, hell no! Oli. Shit! Hei, oli tämä korna putoaminen! Oh no! Hei, en mä pääse tähän. Tää oli ihan isoille tää lait. Terve! Meikä lähtee, häipyy täältä. Katsotaan, vois mä voittaa täältä jotain. On. Eli tuo on tommonen pentagrammi, missä palvotaan saatanaa tai tota, manataan jotain henkeä. Kokeile bää. En tapahdu mitään. No ei tuon ragdolle ei nyt ainakaan ota mitään. Se veti pyllyä tos maassa. Oh boy. Mikäs paikka tää on? Mene nyt pois siitä. Ja sitten näin. Mikäs tää on? Ilmeisesti ei mikään. Auto sieltä taas. Hei, auto! Jesus, I'm a crazy! Puimuri! Yes! Onks tää hyvä? Oliko hyvä tää vauvalle? Onks tää hyvä idea? Pystyykö sitä puimuri ajaa? Tai puskee? Ota puskee. Eihän tää mene. Pystyykö sitä ajaa? Kato tossa tikkaa. Kokeile ajaa sitä puimuri, sillä saa tosi pahaa damagea aikaiseksi. Eihän tää kiipee. Ehkä sillä puimurilla ei pysty sitä ajaa. Sääli! Ja kerrataan. Ei. Kieli puivurissa. Näyttääkin joltain kehältä. Onks toi
onks tää joku kurli? Ooo! Oh. Mä oon hyvä tappelemaan. Niin tää on Goat Fight Arena. Oh, shit. No niin, sun pitää voittaa se vuohi, hei. Noi lyö veto siitä, että kumpi vuohi voittaa. Mä en näytä sille vuohelle. Kone vuohi. Tökkää se ulos sieltä kentältä. Tässä on aika paljon verta kyllä tässä kentässä. Et. Se vetää itsensä läskiin. Yes, sä voitit. Ja vielä tulee. Nyt tulee tämmönen vähän läskimpi vuohi. Tää voi olla vähän hankalampaa. Oho, tuo oli vammainen. Mikä se oli? Kato, mä pystyn töneihin tätä. Tota kive. Oh. Mikä tuo vuohelo? Noni. Tämä. Oh. It's party, it's party. Oh no. Olis jännä, joo. Mitä se koittaa, kollega? Kyllä tosi jännä on. Mä jään odottaa sitä fucking rekkaa! Holy shit! Oh, no. Ui! Hei, äijä! Joku äijä lepäämä. Se räjähti se koko veikka. Menetkö hittoon? Tää on mun katto, mun katto! Joo! Jeesus voitti kuoleman, aamuhartauden.